No nyt olet ottanut taas pitkästä aikaa Husky 545 käyttöön ja matkan varrella on ollut vähän ongelmia ja huollossa on muutamia kertoja käynyt ja nyt sen pitäisi olla kunnossa. Eilen se pärähti sitten taas tulille. Katsotaan lähteekö se tänään. Yleensä ollut koko tieno aivan sininen savusta. Niin sinä kaasarin purit ja putsasit sen. Ihan kokonaan purin kaikki, mitä sieltä irtoi. Hyvin tuo lähti käymään. No, yllättävän hyvin. Kyllä sitä melkein se 10 kertaa sanoo. 9 aina vetää, sitten se lähti. Joo. Ja erittäin huonosti pyörii, vaivalloisesti kuin mikäkin. Nythän tuo pyöri on ihan melkein niin kuin sahapyöri. Ihan hyvältä se kuulosti, niin lähdetään kokeilemaan, millä se tuntuu. Siellä se nähdään, se tottuu sitten. Kyllä. Sitä pysähdyttiin nyt höyryjä päästelemään. Ja miltä se saha nyt tuntuu tällä hetkellä? Tosi hyvälle tuntuu. Kyllä nyt pelittää. Joo. Onhan tuo päivä aikaisemminkin toiminut. Eli siinä on voinut olla kaasarissa sitten jotain roskaa tai... Joo niin, se varmaan on. Ei sille huolossa tehdä mitään. Se on niinku... Se mitä minä sille nyt teen. Kaaserit ja kaikki laitteet. Kyllä, kun viimeksi minä tällä sahasin, niin tuntui, että sitä piti monta metriä ennen kaadettavaa puuta pistää kaasupohjaa, että se oli valmis sitten ottamaan. Jos sahas samalla tyylillä, mitä tuolla tilhillä, niin se sitten porr. Kyllä se oli näin. Se hyöty kyllä ihan totaalisesti. Ja pitäisikö meidän nämä sahat nyt vaihtaa päikseen? Tankat tai terot, että nuo terät, niin sua minäkin sitten vähän fiilistä, miltä se tuntuu. Ja sinä suot fiilistä, että miltä tilhi tuntuu. Mm. Ei kun vain. Eli Niko nyt sahasi tällä tilhin 460 ja minä sahasin nyt tuolla 545 autotune mallilla. Ja tankki loppui Nikola tässä tilhissä, niin tässä on tunni. Niin tunnin kesti tankki tässä tilhissä. Tunti 1 minuutti kyllä. Tunti 1 minuutti. Se on jo aika. Se on tarkka. Ja mulla tässä Huskissa ei loppunut vielä tankki. Katsotaanpa kohta paljon, että siinä on vielä jäljellä. Terää on semmonen niinku totesit. Niin. Tuossa ei ole sitä haritusta yhtään, niin se... Kun tuli semmoista paksumpaa puuta, niinku tuokin koivu tuolla, niin... Alkaa jäheistellä vasta. Tuli vähän ikävä, että ei kehtois sahata. Ja sitten tää teki semmoista oiretta, että... No ihan ensinnäkin imuäänet on ihan jäätävät. Ne rupes silleen korviin ottamaan, että loppuajasta minä sahasin sitten niinku pintakaasulle. Ja jostain syystä tuntui, että tää saha toimi parhaiten pintakaasulla. Jos mä pistin siitä pintakaasulta kaasunpohja, niin se... Ja siinä vaiheessa pintakaasulla, kun lähden pistää kaasun pohjaan ja tarjoamaan puuhun, niin se se piti ottaa pois ja kiihytellä, ottaa, että kierrokset nousee. No nyt on topissa ja sitten puu, mutta silti, kun terä ei ole haritettu, se on terävä, siinä ei mitään. Niin se nipistää ja hyytyy. Ja sitä piti vähän sieltä täältä sahalla. Eli tässä nyt on vielä tämän verran. Oho. Paljon laisti oot saanut jäämään. Pintakaasulla. Mm. Kun tuntuu, että sillä täyskaasulla tämä ei toimi. Niin joo. Tai sitten piti olla koko ajan kaasupohjassa ja sitten rupes säälittämään tämä saha, että kohta tämä räjähtää. Niin. Minä ajan silleen, että koko ajan kaasu melkein pohjassa. Joo. Tuossa näkyy tuo haritus. Tarkentakaa se siihen. Saako siitä mitään osvittaa? Saa. Se on niin kuin nolla. Joo.
Ja sitten tässä tilhissä. Minun terässä. Miltä muuten terää tuntui? Oli ihan hyvä. Joo. Lopussa sitä ei oikein tiennyt enää sanoa, kun se ei jaksanut vettä. Palataanpa siihen kohtaan. Niin. Mutta kyllä, terää toimi. Kyllä, paljon paremmin kuin tuo minun terä. Siinä näkyy nyt tuota harjoitusta. Nyt. Kyllä. Ja kaasuvaijeri jähmikässä? Ei yhtä. No niin, eli kaasuvaijeri. Se ei jäävy enää. Ja se on positiivista, että jotain parannusta nyt on tullut, kun on vähän rassannut tätä. Mutta sitten tämä jossain vaiheessa rupeaisi tehoja menettämään. No semmoinen 15 minuuttia viiva puoli tuntia viimeinen puolet siitä, niin ei sillä oikein pystynyt enää sahaamaan, mutta joo. Tänne nyt selviydyn kuitenkin. Se on ihan hyvä. Välillä nämä talviolosuhteet on tämmöistä selviytymistä. Niin. Mutta kuunnellaanpa sävelet tästä. Ai niin, kun se loppui se bendi. Vähän kyllä pumppasi tästä. Aha. Niin ja tankkasi. Niin ja tankkasi vähän. Eli se kerrytti nyt, haluatko sä katsoa tosta? Joo. Eli nyt kun mulla on se nailon suora, niin se kerrytti tätä lumitöhnää tänne väliin. Ja tieltähän tämä tilhi ottaa nyt tämä ilma. Sillä paperisuodattimella se ottaa myös tieltä, se ilma. Mutta kun se on nyt nyloni sulkenut. Ja täällä taas. Eli nyt on ilmeisesti käynyt niin, että tämä kaasu on ruvennut toimimaan. Eli se on vuodeltu sillä aseöljyllä läpikotasi puhtaaksi. Ja sitten täällä kaasukahvassa, kun on se säätö, niin se on avarrettu. Vaijeri, jos rupeaa venymään ja sitten tuntuu, että sitä pitäisi kiriä, että siitä pitäisi saada löyset pois, niin täällä on tämmöinen ruuvi. Metsurikollega sanoo, että tätä kiristämällä niin tavallaan saadaan löyset pois. Eli tuolla on se ruuvi tai pultti. Ja sitä kun kiristää, niin se kiristää tätä, tai se kääntää tätä vipua. Tätä. Siellä näkyy se pultti, eikä näe. Ja tää liikkuu tosi tahmeesti tässä. Nousuuko se yhtä? Nousu. On muuten jähmeä. No. Ei siinä kyllä nyt mitään näy. Tää pitäisi olla niinku tosi herkkä. Eihän tää liiku tässä yhtään. Jääpäs vähän hion tätä isommaksi, niin sua on herkistetty. Näin. Nyt se on herkkä. Niin tämä on tiellä nyt ihan tukossa. Kepin pätkä. Eli niin kuin työ kerroitte, että tähän joku semmoinen läppä. Niin kyllä, se on hyvin aiheellista. Se pitää laittaa, jos tällä mennään niin kuin oikeasti sahata. Sulla on lumia pois.
pitäisi olla oikeastaan se torksiavain siellä mukana. Niin sitten vaan käyttäisi kopaa irti ja putsaisi. Eihän siitä sitten mene. Mut kun... Rakoo aukittakai. Niin. Sullakin on vaan ne huskityökalut siellä pussissa. Niin, ei oo muuta. Niin. Kukkeellaanpas nyt. Mitäs? Se asettui sille. Ja sitten tää huski. Ja no äänet on ihan miellyttävät tuossa tilhissä. Niin pehmäset semmoinen. Hiljaiset. No ihan ensi fiilis, kun mä tällä lähdin sahaamaan, niin tää tuntuu vähän vanha-aikaiselta. No kun on tottunut tähän tilhin kahvoihin, niin totta kai. Ja sullakin varmasti tuntuu pikkusen ouvolta saata tilhin. No pikkusen aika, mutta hyvin äkkiä tottu. Niin, äkkiä tähän minäkin totuin. No sitten terää oli sille, että aika maala. Sitten pitää itse sahaa. Niin ryyppy. Kuulee varmasti ne imuäänet. Terä pysähtyy paljon nopeammin. Niin se pysähtyi. Se on ollut no uutena se oli kuin betoni, että se ei pyörinyt ollenkaan. Joo. Tilhissä se jää pyörimään pitkän aikaa, että laakerointi on tosi hyvä tossa. Mutta tää tuntuu, että no voihan sekin kulumavaihe vaikuttaa siihen kiihtyvyyteen. Joo, kyllä. Tuo on ollut se syy, minkä takia ihan pelkästään kaasupohjassa sille. Kyllä. Ja tää kun on jäykkä tää kaasu, niin mulla rupesi aika äkkiä ottamaan peukaloa. Ihan varma. Niin senkin takia mä sitten rupesin pintakaasulla ajelemaan. Ja se on ihan susi se mekanismi sille kaasulle. Niin. Ei siitä pääse mihinkään. Niin se on. Että se oli helkutin hyvin toimiva se vanahanmallinen 5-5. Mutta tää on vähän yritetty keksiä jotain uutta ja hienoa. Mutta tuo härihteminen on paljon, kun tilhille pystyy lähtemään silleen keskialueelta heti ja tarjoamaan puu. Niin se on. Sen huomasin heti itsekin. Tällä jos mä lähden tarjoamaan keskialueelta puuhun kaasupohja, niin pitää elää. Pistä vielä, anna minun kiihtyä. Kyllä. Mutta ja pintakaasulla tämä tuntuu toimiva ihan ok, koska todennäköisesti silloin se toinen kaasuläppä ei auki. Mm. Ja kaasu kun pistää pohjaan, niin sitten se toinenkin kaasuläppä auki ja se saa liikaa ilmaa. Eli tuntuu, että tämä käy koko ajan pikkusen liian laihalla. Mm-hmm. Että jos olisi mahdollista, niin mä säätäisin tätä rikkaammalle. Ja sitten se, oliko se pumppukalava vai säätökalava, semmoinen peltin? Se oli se säätökalava. Se oli semmoinen spiraalipelti, missä on muovinen kalvo kirkas. Mutta muutenhan tämä on ihan hyvä saha, kunhan tämän moottorin saisi... No kaasarin minä siihen laittaisin. Voisi helvettiin nuo autotuneen systeemit. No, palata vaan kaasariin, sitten saisi säätää sen kohdille. Kyllä. Ei tämä nyt osaa säätää tätä hieno mekanismi. No ei niinku huonosti. Ei.
Mutta tilhitas, siinä se toimii. Se on onnistunut siinä. Oh. Ja husku näyttää olevan lumen suhteen, niin ei tässä mitään talvisarjaa ole ja paperisuorittimet ja kaikki, niin ei kun vaan rokkaa menee. Totta. Eli molemmissa on hyvät ja huonot puolet. Hmm. Onko tänne kertynyt yhtään nyt tätä? No ei ikinä kaahtunut sitä. Oot putsana joskus? Joskus kesällä. Kato, ei oo yhtään lunta. Se, aika jännähän. Se kun ottaa ilman tieltä allat. Niin. Tää on oikeesti hyvin suunniteltu loppupelissä. Mutta... Joitakin kohtia sitten ei oo jaksittu miettiä ihan loppuun. Niin. Näkisin näin. Niin on. Husko olisi hyvä, jos saisi sen moottorin toimimaan ja kulmanvaihteen pyörimään vähän herkemmin, paremmin laakeroitua. Ja tilki olisi parempi, jos tähän olisi saatavilla semmoinen talvisarja, että se ottaisi se ilma jostain muualta kuin tästä sivusta. Saha toimii kaikin puolin muuten oikein hyvin. Käynnistylaite ei ole myöskään takkuillut kertaakaan. Tämä ilmanputsarikotelo. Niin mulle tuli vinkkejä ja oikeastaan mulle lähetettiin tämmönen ilmanputsarikotelo. Mä saan se täältä. Ja mulla oli ehkä vähän sen suuntaisia, samansuuntaisia ajatuksia. Mutta ei käynyt mielessä, että sinnehän voisi toteuttaa tälläkin tavalla. Arille terveiset sinne. Eli tätä kun lähtee muokkaamaan tätä ilmanputsarikotelota tällä tavalla. Eli tässä nyt on se kuuluisa sukkahousu. Ja katsotaanpas vähän lähemmin tätä. Tämä on oikeastaan aika fiksu systeemi. Eli nytten tarkoituksena olisi sulkea totta kai tämä osa. Nailon suodatin sulkee osittain. Se kuitenkin päästää vähäisen sitä pölyävää lunta tänne sisään. Niin nyt tehdään semmoinen homma, että porataan tänne sivuun reijät. On kato hyvät ohjeet tullut mukaan. Sinne reijät, niin se ilma pääsee tulemaan tieltä sivuilta. Täältä moottorin sisältä. Täältä näin. Eli alkuperäiset ilmanotot suletaan ja pyritään ohjaamaan ilman kiertokaasarille täältä kopan sisältä, moottorin puolelta. Ja tää on, mulla on tosi hyvät fiilikset tästä. Ja mulla on sitten tiivisten massaa. Mä putsan totta kai hyväksi tämän karhennan, että se tiiviste massa pysyy sitten tässä. Mä laitan täältä sitä tiivisten massaa ja sitten tieltä ja vähän niinku sille litisten tähän. Että se on oikeasti hyvä. Ja sitten totta kai tursataan tännekin sitä tiivisten massaa. Lähdetäänpä se homma tekemään. Eli katsotaan ohjeesta. Siellä on nuo reijät. Ja ne on parattu sille, että tuo tiivistepinnan vahvikkeet on ehjänä. Niitä ei parane missään nimessä katkoja. Sitten se ei tiiviste kunnolla. Tulla vähän liian heikosti. Millähän mä tätä levittäisin? Eikä tuossa sormella levittää. Tietysti jos räkäisi sormen, niin se liikkuisi oikein
liukkaasti, mutta... Kellostakaan mulla ei ole mitään kärryä, paljonko se on. Se on näitä kun tekee, niin se ajantaju joten niin häviää. Monta kertaa on sanonut, että ei mene kuin 50 minuuttia, mutta sitten huomaa, että ilta pimeenöö ja sitten on mennyt vaikka 4 tuntia. Minuutit muuttuu 1-2 tunneiksi. Täältä. Ja sitten nämä on tukittu. Isot kiitokset vielä Arille tässä. Tämä on varmasti erittäin pätevä kuha. Pääsen silleen kunnolla testailemaan ja sahailemaan. Hyvä. Sitten se kaasuvaijeri pitäisi olla samanlainen systeemi, mikä tässä 5-4-5. Eikö tässäkin se no, tässä ei ole. Tämä ei ole talvimalli. Tämä on ihan... kesämallin, ilman lämpökahan. Niin, ja sinne talavimallissa, kun on sitten se haitari. Minä en tiedä. Tai ainakin rivivitosissa on. Rivivitosissa ainakin. Että sitten olisi hyvät sahat. Niin, jos nämä pikkujutut saisi korjattua, niin olisi unelma. Pientä osviittaa 545 versus 460. Haluatko kertoa vielä tästä 460? Tarkemmin. Miltä se sinun mielestä silleen tuntuu? No, en ole paljon ajanut kyseisillä sahalla tai merkillä, mutta ihan mukavalle se tuntuu. Ei sillä sahauksen kanssa ole mitään ihminen. Huomasin, että moottorin tehossa mitään. No vääntää paljon paremmin. En muuten kyllä huomaa. Huipputeho on aika samanlainen. Niin se huipputeho on vähän samanlainen, kyllä. Se on se keskialueen vahvempi tässä tilissä. Mutta todennäköisesti se johtuu siitä, että tämä käy vähän liian laihalle. Viime vuonna suotiin testiin samanlainen saha, 545FX Autotune, niin siinäkin ollut vähän samanlaista oiretta. Tähän eikö ollut? Kyllä mä muistelin kanssa, että se ei oikein toiminut. Tuolla välialue oli joku ihan käsittämättömän huono. Kyllä. Ja se täristi ihan hirveän paljon. Kyllä. Mutta tässä ei ollut nyt niin kovia tärinöitä. Ei niin kovia. Mutta etkö sä ole rasvannut tuo akseli? On kaikki on rasvannut. Kyllä. Ja samahan se tässä tilhissäkin oli, että tämä täris aluksi, tai oikeastaan 2 viikolla rupeaisi hirveätä tärineitä tulemaan. Mutta se akseli, kun ottaa kuivana siihen nailon runkoputkeen, tai siihen laakeriputkeen, niin eihän se mikään ihme olekaan, että se tärisee. No ei, vaki. Se vähän siellä vaan pitkä tanko. Se on hyvä, että tärinä tuli tuossa nyt kuntoon. Mutta pikkusen enemmän tämä ehkä tärisee kuitenkin kuin tämä tili. Mm. No miltä se huski nyt tuntui tilhin jälkeen? Kyllä se ihan sellainen kotoinen. Joo. Tuonne Andiin. Mulla oli ihan sama homma, että... Nyt on tosiaan kun tuo varaterä tuossa paikalla. Se ei ollut ollenkaan. Sen verran järjivät puut oli. Oho. Niin siinä on se ojanpenkka ja siinä paksua koivua. Ja... niin sinne sai tuota... vähän yskiä. Siltä se kuulosti, että huski taistelee oikeudesta elää tässä maailmassa. Niin se. Mutta se niin, tämä tilhi tuntui itselleen, että tämä on jopa kevyempi. En tiedä mikä sen tekee. Se on tuo terälle tuleva paino. Putki on pienempi. Kulmavaihekin näyttää vähän pienemmältä. Ja siitä se tulee. Varmasti se eroaa. Se voi olla. Kyllä minäkin sen huomasin. Sen unohin vielä mainita. Niin, että tää on pikkusen no, ketterämpi. No, joo, tavallaan. Vaikka terä oli, Nikola, terävä, se oli ihan vimpun pieli. Mutta harjoitus kun puuttuu, niin hetkut rupes tulemaan paksumpaa runkoa, niin terä rupes ahistamaan. Millä kanssa viimeksi olet harittana tuo? En edes muista. Kyllähän se niinku ties, mutta mä en oo ikinä eläisen saana ehkä noin harittamattomalla terällä. En minäkään kyllä noin. En minä taida tuommoista 5-4-5 kyllä hommat. Ei sitä kannata. Ei. Mulla on niitä rivivitosia ja jos oikee äityy tuo saha, niin minä sahon sille. Jos paino ei merkki, niin ihan pärjää vaan 5-5-5.
Niin pärjää. Niin mennään kaikki mennään. Niin mennään. Niin mennään. Ja bensa riittää perkkuulla, niin se on 2 tuntia. Niin eteen muille saa vielä piästä semmosia lukeita. Ei millään. Tai no, ehkä sillä tilhin sillä isommalla. Niin. Sillähän ei tarvi kuin ihan hippokaasua, niin se. Joo. Tai en minä tiedä. Niin, en ole ikinä sahanna. Enkä halua semmoista painoa tuonne selkään ottaa. Tähän selkään nimenomaan. Joillekinhan se kelepaa, joka on iso joukko, mutta minä olen kohtalaisen pikkuinen kaveri. Sinä kuitenkin nyt sahan vaihat. Eikö vaan siitä römpömpömpömpöm uutta. Niin. Ja minä teillä kuvailen ja kohta todennäköisesti tissu on sinulta ohtaa, että nyt herki jo, että lähdetään sahaamaan. Joo, no, viileä onkin. Oh. Ei silläkään kehto ottaa mitään, että toinen pitää paikalla olla tiedä, niin kuvata. Kesällä se on ihan eri. Mut sulla on tässä nyt tää vaan sininen koppa paikalla. Niin on. Käännöslaitteen koppaa ei oo. Sitä ei kannata pitää ainakaan semmosen näin. Niin. Se jää tässä laitteen. Niin se jättää. Mielestäni puran tuota tilhiä nyt jo. Jatketaan sitten. Eli seuraava. Mitä minä rupeen tähän nyt virittelemään? On sitä suojaa tähän päälle. Niin kuin monet teistä ovat tehneetkin. Olette varmasti vähän samanlaisia ajatuksia ja testejä tehneet käytännössä ja todenneet, että ei ole muuta vaihtoehtoa kuin laittaa jotain tähän. Mä ajattelin tästä sisuskumista. Tää vinkin tuli taas sieltä Metsurit-ryhmästä. Vasepahoista. Tästä viritellään jonkun. Niin siellä oli maininta, että traktorin sisuskumista. Se on sen verran iso, että se mahtuisi niinku, että sen pystyisi vetämään vaan tähän päälle. Niin, sittenhän se toimisi. Ihan oikein. Ja sitten, mitä minä myös aion testata, on apulantasäkkiä. Itekään en ole sitä honannut. Mutta se apulantasäkkimateriaali on vissiin semmoista, että sille kun antaa lämpöä, niin se käyttäytyy samalla tavalla mitä kutistesukka. Apulantasäkin laittaisi tähän päälle. Ja sitten lämmittäisi sitä. Se kutistus muotoutuisi sahan muotoon. Ja avot. Sulla on talvisarja. Sen minä haluan testata. Pitää vaan ruveta ehtimään sitä apulantasäkkiä. Hyvä. Nyt saunan lämmitykseen. Ja hyvää viikonloppua. Palataan.